No niin, nyt on lauantai-ilta ja yli 4 vuorokautta jo seilattu Ölantia ja tuohon vasemmalle puolelle nokka kohti Gotlantia ja ihan hyvä fiilis. Tuulet on ollut tosi vaihtelevia, välillä aika reipasta ja sitten välillä totaalista tilttiä ja aika kevyttä, mutta eteenpäin mennään ja hyvällä fiiliksellä. Ja välillä pitää tosiaan vähän jumpatakin täällä, että jaksaa. Tämä on aika staattista hommaa tämä purjehdus muuten ja sitten kun lähtee riuhtamaan jotain hommia kesken pitkän istumisen, niin siinähän helposti voi paikatkin vähän venähdellä, niin siinä mielessä on hyvä pikkusen kropasta pitää huolta ja korea vähän muistuttaa, että on niinku täällä tämmöistä hommaa tehtävänä, mutta mulla on tommonen hieroja kaveri Veli-Pekka Karstela, joka on mua jeesannut paljon näissä ja auttanut mua vähän jumppa liikkeiden miettimisessä, että mitä täällä voi harrastaa ja tehdä, että saa pidetty itsensä fyysisesti kunnossa niin, että jaksaa ton 3 viikkoa tulevan pitkän seiluun. Ja hyvin se näkyy tässä jo 4 vuorokauden aikana, että miten keho jäykistyy, jos ei mitään tee.